Se lyllertä. Se lyllertä. Se lyllertä. Se lyllertä. Voituksia pari. Tuleeko siitä mitään? Onko se pääs jo? Meillä latilaa. Kato silmä hevosella. On se Grando hieno. Ai kun ihanaa. Naru. Oho, se pääsee ympäri. Hyvä on. Siitä jotain irti. Kokeile saada siitä jotain irti. Niin, ja silleen laukkaat suoraan meitä kohti. Kattoon. Mä en pysy. Hyvä Essi oli. Se on pieras. Eikö se ole epäsiisti hevonen? Nyt se hidastaa. Se tuli videolla. Mitä ne haluskin? Mä oon sanonut jo. Nykyään. Joo. Paljon kivempi kuin ennen. Joo. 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 Totta kai. Lukittiko se? Ei. Eikö? Ai jaa. Voi lähti. Voi koittaa saada tuollainen lupa, että se onnistuu. Joo. Hui! Hui saakeli! Aina pystyy. 3, 1, 2, 3, 1, 2, 2. Ei se sit millään liiku. Niin. Emmi, pose pose! Tää on vähän laiska nostoissa. Oikein.